Heippa Ruotsi! Teitä odottaa 8.3. suuren luokan tapahtuma Malmössä, Queen of the Ring -tapahtuma, kun Jessica Love saapuu paikalle ja pyyhkii lattiaa Euroopan kaikilla naispainijoille. Ai miksikö? Koska mä nyt vaan satun olemaan sen tapahtuman kookkain naispainija. Ja no, kaunein kanssa. Enkä mikä tahansa naispainija, vaan Euroopan ainoa transsukupuolen naispainija. Eikä tässä vielä kaikki. Tämän lisäksi mä oon nyt vaan ollut painimassa yli 10 kertaa Japanissa semmosia nimiä vastaan kuin Tairi, Ultimo Dragon, Kana ja monta muuta vastaan, kenen nimeä mä en oikeesti osaa vaan lausua. Tän lisäksi mä saavun Ruotsiin ja tuun näyttää, kuka on kehän kuningatar.